Okay, so they just started talking about the ESRA or the SRA, and I guess now we're gonna see hopefully what some of those drills or events look like because I'm really excited about this one specifically. Blutes. Oh, dude, nice freaking setup. Reserviläisammunta, eli SRA, on suosittu ja hyödyllinen harrastus. SRA on sen harrastajille sekä upeen tapan verkostoitua samanhenkisten ihmisten kanssa, mutta myös maanpuolustuksellisesti tärkeän elementin, eli ampuma-aseiden käsittelytaitoja. Yeah, and like they said, it's more functional than just kind of like standard static range shooting. Moving around, having scenarios, different targets. Miehet. Freaking awesome. Te rakennatte tässä ekaa rastia vai? Tai jotain? Tai yhtä rastia. Yhtä rastia. Niin, tuollahan toinen on tuolla ylhäällä. Ja... Miten pitkiä nämä rastit yleensä on? Hmm. No, tähän nyt tulee 24 laukausta minimi. Okei. Okay. Minimi, että tota, epäilisin suoritusajat on siinä puolen minuutin. Mikä saa lähtemään lauantai-aamuna lapioimaan lunta ja ampumaan? Mikä se on se pääsy? Snow and shoot. Kyllähän ampuminen aina kivaa. True. Totta, ei, I like siis that mindset. Tää kilpailu ja ampumista ja tää on harrastus. Että kuka mihinkin lähtee lauantai-aamuna. Juuri näin. Jotkut makaa krapulas kotona. Yeah, I did the same thing. Täällä ampumaralla lapioimassa lunta. Kyllä. Teillä on paljon aktiivia. You can do the hungover thing on Sunday. Onks tää vuosi vuodelta kehittyvä? On. Kyllä näin on pakko sanoa. Että Suomessa on noin 10 000 SRA-harrastajaa. Ja toiminta on niin kuin koko ajan kehittynyt ja herättää enemmän ja enemmän kiinnostusta, joten vuosittain tulee noin 1000 uutta harrastajaa mukaan. Et on oikeastaan yllättänyt aina se, että vaikka ei edes mainosta tulevaa SRA-kurssia, niin se on aina täynnä. Jos pitäisi assosiatiivisesti sanoa, että mikä saa miehen tänne peuhaamaan hankeen aseiden kanssa, mikä on se tekijä? Kyllähän se niin kuin oleellisin tekijä on tämä porukka. Eli täällä on niin hyvä henki, hyvä porukka. Että totta kai en mä voi väittää, etteikö kiinnostaisi tämä lajikin, että totta kai se kiinnostaa, tämä on niin monipuolinen ja mielenkiintoinen laji, mutta kyllä se porukkakin on siinä ympärillä, joka niin kuin paljon tuo sitä motivaatiota tulla tätä hommaa pyörittämään. Yeah, that's true. I mean, like, for something like this, of course, it is useful and it's great to kind of be able to train up on these skills, but another big part of it is just going to be that community, kind of, like they're saying, come together with like-minded individuals, kind of developing your own kind of program that you think is useful or, I mean, just fun. I mean, you can kind of, you know, mix it up, of course. But, I mean, if you're passionate about this, if you're coming together with a group of people that you kind of enjoy, you're going to continue to do it. And then again, from there, you can really start getting into more advanced stuff because people start getting on the same sort of playing field because they're all kind of passionate about it. So it would be kind of cool to see how that community grows and develops together as well. I just like checking out the gear and guns. Kaverit tekee jo mielikuvaharjoittelua, kulkee rataa, osoittelee tauluja, yrittää saada mentaalisen kuvan, kuinka harjoitus tehdään. What is that rifle, man? That upper, at least, is sick. Mistä se suoritus koostuu? Yksi on aika ja osumat olettaisin, että on aika tärkeässä roolissa. Eli tosiaan ammutut pisteet jaetaan suoritusajalla. Ja siitä tulee niin sanottu osumakerroin, joka sitten määrittää sen, että mille podiumille pääset vai pääsetkö ollenkaan. Eli siitä niin kuin muodostuu se tulos. Okei. Okay. Challenging then. Kaikki olette lopettanut! And doing it in the snow looks cool too. No en ole kyllä varautunut tänään siihen, että kävisin vetää näitä, mutta... Ai että, kato, nyt tulee. Meidän on oikeasti that's what you need, right? Ammuks mä ihan ton rastin vai? Ammu. Ampuja valmis! Valmis. Huomio! Nice rifle too. Holy shit. Not prepared, what? Is that right? Shit, okay. Just casually killing it. I knew he's a killer. On teillä kyllä addiktoiva laji, että pakkohan sieltä saada niitä sekunteja pois. So humble.
tässä kun päivän mittaan on seurannut ihmisiä, niin mä oon huomannut, että täällä ei ole nice tärkein niinkään se aika tai ne osumat, vaan ennemminkin se yhteishenki. Ja se on todella hienoa huomata. Miltä tuntui, Rasti? Erittäin mukava. Saa sykkeen nouseen ylös. Oikein, oikein mukavaa touhua. Ootko kauan ollut harrastuksen parissa? Ensimmäinen päivä. Okei, loistavaa. Hyvä kuulla. Tosi siisti. Näitä henkilöitä, kun tässä katsoo, niin sitä ymmärtää, että tämä on nimenomaan se, mihin meidän maanpuolustus perustuu. Vapaaehtoiseen maanpuolustustahtoon siihen, että tullaan aikaiseen lauantai-aamulla ja harjoitellaan näitä taitoja. Se on upea huomaa. Oh yeah. Jos Suomi valvomatta, kaverit on hereillä. Nice, okay, kuinka like koet, that. Että Suomi kansakuntana on valmis mahdollisia kriisejä varten? Have kyllä you seen mä koen, että me ollaan erittäin valmis. Pretty impressive. Meillä on tietysti tosiaan tämä vankka maanpuolustustahto. Meillä on lähes kaikilla suomalaisilla on yleisen asevelvollisuuden kautta jonkinlainen kosketus, jos ei puolustusvoimiin, niin maanpuolustukseen. Myöskin naiset ovat entistä suuremmissa määrin laajentanut suosiotaan. Yeah. Viime vuonna hakijoita oli ennätysmäärä naisten vapaaehtoiseen asepalvelukseen. Hakijamäärät ovat olleet jo tässä kasvussa, mutta me halutaan se tuplata. Ja syy, minkä takia halutaan naisia lisää, niin naisethan sitten, jotka tietysti vapaaehtoisena tulevat, niin ovat äärimmäisen motivoituneita ja kyvykkäitä sotilaita. Yeah. Pääosa heistä käy johtajakoulutuksen. Heillä on monia hyviä vaikutuksia myöskin miesten palvelukseen, eli nyt kun entistä enemmän siellä yhdessä ollaan koko ajan, tämä kehittää yhteishenkeä ja yeah, it would just be cool in general to kind of see all these different members of the community kind of coming together and kind of show some sort of like devotion or passion towards the defense of your country. And again, I think that's why it's nice to be able to call it the Finnish Defense Forces, because that's what it's focused on. It's focused on the defense of Finland. And I think just, again, having that sort of naming nomenclature or that characterization, I think makes it a little bit more kind of meaningful for kind of what they're doing. Myöskin parantaa monen miehen palvelusta. Ja sitten tietysti tämä suomalainen kokonaisturvallisuuden malli, missä kaikki alkaen sieltä ylipäälliköstä, presidentistä saakka, kaikki hallinnonalat, ministeriöt, myöskin suuret yritykset, yhteisöt puhaltavat yhteen hiileen ja kaikki toimivat tässä samassa kokonaisturvallisuuden kentässä, mikä tänne on vuosien saatossa rakennettu. Eli kyllä me sanotaanko, että me ollaan yhteiskuntana hyvin vahva ja se tietysti sitten heijastuu ehkä myöskin sinne yksilötasolle, sinne maanpuolustustahtoon. That's such a cool working relationship. Voidaan turvata koko valtakunnan alueella, on joukkojen toimittava saumattomasti yhteen. Olen tullut seuraamaan paikallispuolustusharjoitusta. Paikallispuolustusharjoituksia nimensä mukaisesti puolustetaan ja harjoitellaan puolustamaan paikallisella tasolla tiettyjä kohteita, joko maa-aluetta tai sitten tällaisia erityiskohteita, niin kuin esimerkiksi tämä Valkon satama, jossa ollaan tällä. Suomessa puolustus perustuu koko kansakunnan yhteiseen toimintaan ja siinä viranomaiset on keskiössä ja tässäkin harjoituksessa poliisi, pelastus, rajavartiolaitos. That's what it was, the rajavartiolaitos. I can try and put it like a Finnish spin on how I'm pronouncing it, but it's going to come out terrible. Yeah, again, there's very few places that I've seen, like in my reaction videos, where you have like the military working with the police, working with other kind of civilian organizations or emergency services so well together. I mean, even having like the civilians kind of still roaming around the area really changes the dynamic of that training and makes it a lot more realistic as far as responding to something. Meidän kanssa. On kyllä vaikuttavaa, erityisen vaikuttavaa on huomata, kuinka paljon täällä on oikeasti henkilöitä paikalla. Oh, this looks like a cool area too. Merkittävä määrä sodanajan vahvuudesta kuuluu jatkossa juuri paikallisjoukkoihin. Paikallispuolustuksessa yhteistoiminta muiden viranomaisten ja kansalaisten kanssa on hyvin keskeisessä asemassa. Ja paikallispuolustuksella on moninaisia tehtäviä, että tällaisessa vaikkapa normaalioloissa tai normaalioloinen häiriötilanteessa ne ehkä painottuu sinne muiden viranomaisten tukemiseen. Sitten mitä enemmän mennään kohti poikkeusoloja, niin sitten siellä astuu myöskin ne taistelutehtävät mukaan. Some really freaking solid footage in this video, I gotta say.
Majuri Antti Paronen, toimit apulaissotilasprofessorina sotataidon laitoksella. Miltä teidän mielestä näyttää tulevaisuuden sotilaalliset konfliktit ja kuinka Suomen vapaaehtoisen maanpuolustuksen olemassa oleva malli tähän vastaa? Tutkimuksen. Is this what the military kind of dress uniform looks like? We haven't really seen it much, but man, it really draws its roots from World War II, huh? Looks pretty freaking snazzy. Parissa, siis käytännössä länsimaisen tutkimuksen parissa nähdään kolme sellaista keskeistä erilaista vaihtoehtoa tulevaisuuden sodalle ja nimenomaan tällaiselle sotilaalliselle konfliktille. Yksi näistä on tällainen konventionaalinen sota, joka teknistyy ja teknistyy. Käytetään enemmän esimerkiksi avaruudessa olevia järjestelmiä, informaatioteknologian verkostoitumismahdollisuuksia, täsmäasekehitys muuttuu yhä kauemmas ja tarkemmin yltäväksi tulen käytöksi, niin edespäin. Sitten toisessa äärilaidassa on taas tällainen malli sodasta, jossa tekninen kehitys ei ole niin merkityksellinen, vaan aletaan puhua tällaisesta niin kuin tavanomaisemmasta sodankäynnistä, panssarijoukkojen käytöstä, putkitykistön, raketin heittimistön käytöstä. Okay. Ja sitten käytännössä kolmas selitysmalli on hieman hybridisoitunut käsitemalli. Että nämä kaksi vaihtoehtoa yhtyy, eli käytännössä niin kuin niitä huipputeknisiä järjestelmiä kytketään yhä enemmän ja enemmän tällaisiin konventionaalisten sotajoukkojen käyttämiin esimerkiksi teknisiin järjestelmiin. Meitä mahdollisesti uhkaavat tahot tai uhkaava valtiollinen toimija ymmärtää, että täällä on pian miljoona ihmistä, jotka ovat saaneet koulutuksen käyttää asettamaan puolustustarkoituksissa tarvittaessa. Toivottavasti ei koskaan, mutta tarvittaessa. Yeah, that's another thing. People are just having to really focus more on kind of multi-domain warfare, because it's not just going to be warfare in the conventional sense. You're going to have a lot of that sort of cyber warfare, informational warfare, just a lot of things to consider. So when you talk about actually training people up, it's important to kind of have like a good ratio of people who are trained in certain domains, so you're not just having the adversary completely own a domain and go completely uncontested, because then it's going to lead into other domains being affected. Ja mittausten mukaan meillä on yksi maailman korkeatasoisimmista, jollei korkeatasoisin maanpuolustustahto. Kun lukumäärä ja tahtotila yhtyvät yhteen ja vielä kertautuvat sen osaamisen myötä, jonka näkisin kolmantena keskeisenä elementtinä, niin nämä yhdessä muodostavat sellaisen pidäkkeen, joka meillä Suomessa on tietysti maailmanlaajuisestikin jo ainutlaatuinen. Mietin paljon tulevaisuutta ja tällä hetkellä erityisesti, voisiko Suomi joutua sotilaallisen aggression kohteeksi jo alkaneen Ukrainan konfliktin myötä. Mietin, miten tämän kaltaiseen voi varautua. Tuntuu liian suurelta ja monimutkaiselta ongelmalta yksittäiselle ihmiselle. Cool shot right there. Joka päivä saamme kuulla julkisista lähteistä television ja median ja sosiaalisen median välityksellä tietoja siitä, mitä esimerkiksi Itä-Ukrainassa tällä hetkellä tapahtuu. Eli kriisissä on, sen keskellä on ihmiset jopa sotatoimialueella ja joutuvat selviämään siellä. Yeah, ja näin tough, ollen so maanpuolustusyhdistyksen koulutus kaiken kaikkiaan niin tähtää siihen, että yksilö selviää häiriötilanteesta ja kriisitilanteesta. Ja jokainen ihminen on osa sitä tilannetta, eli jokaisella ihmisellä pitäisi olla ne perustiedot ja taidot, miten selviää tämmöistä poikkeavasta tilanteesta. Nythän meillä on tällä hetkellä viimeisessä mittauksessa todettu, että maanpuolustustahto on erittäin korkealla tasolla. I mean, I think Finland already kind of has the infrastructure. I mean, they have a very unique infrastructure to prepare for certain things like that. When it comes to actual occupation, not necessarily going to apply for that. Some things will, but other things, like again, we kind of mentioned the tunnels that they have to kind of, you know, sustain certain people in the event there is some sort of crisis. It'll allow them to kind of utilize that, as opposed to using the normal infrastructure that might be, you know, compromised. But yeah, with certain situations, especially when you talk about like an occupation, I guess it more depends on the mentality of the people who are having to survive and thrive through that.
You know, as much as you can, it's important to kind of target that as well and get people to kind of understand what it might look like or what might be asked of them. Ja yksi tekijä, joka siihen vaikuttaa, on se, että ihminen tietää, että hänellä on mahdollista selvitä myös siellä kriisitilanteessa. Eli pyritään siihen, että kansalaisille kerrotaan niitä konkreettisia asioita, miten toimii häiriötilanteessa, mikä on henkilön paikka siinä järjestelmässä, miten saan tietoa, miten selviän vaikkapa sähkökatkon aikana ja niin edelleen. Eli kaikki nämä tämmöiset perusasiat niin motivoi siihen. Hmm. Ja kun näkee sen vapaaehtoistoiminnan äärettömän niin kuin energia ja potentiaalin, niin se vetää myös jokaisen meistä mukaan. Se tuo sitä maanpuolustustahtoa ja semmoista varmuutta siihen omaan ajatteluun kaiken kaikkiaan. Mutta sitten toisaalta myös korostaisin sitä yksilön vastuuta reserviläisen itsensä taholta, eli kehittää itseään niin fyysisesti, henkisesti kuin osaamisten ja omien kiinnostuksen kohteidenkin osalta. Ja pitää puolustushallinto tietoisena siitä ja oma esimerkiksi vapaaehtoisen maanpuolustuksen kenttä tietoisena siitä, että mitä itse hallitsee ja mihin suuntaan on kiinnostunut. Kaikkia tarvitaan. Kokki on ihan yhtä lailla tärkeä kuin kyberpuolustajakin ja kaikkia siltä väliltä. Yeah, well said. And again, if you can kind of find hobbies that will set you up for success a little bit better in your sort of military career, then that, I mean, it's just a win-win. You know, keeps your body fit, keeps you mentally strong. And again, you can kind of practice certain skills like with the SRA to be able to train these skills that are also directly applicable to the military. Maanpuolustus on niin moninainen kenttä, että sieltä löytyy kyllä niin kuin potentiaalisia sellaisia, niin kuin, ei voi sanoa pelkästään niin kuin tehtäviä, vaan myös mielenkiinnon kohteita. Se on myös harrastuksena aina aika ainutlaatuinen. Mm. Hell yeah. Tietysti puolustusvoimien tai vapaaehtoisen maanpuolustuskentän koulutus muodostuu erilaisista tällaisista pienemmistä osakokonaisuuksista, jotka ihminen sitten omaa ammattitaitoaan tuo ja hyödyntää. Jokainen tietysti sellaisenaan valmistautuu sen peruskoulutusta aivan ne on niin kuin yksittäisen kiväärimiehen toimiin. Mutta tämä ei tietenkään poista sitä käsitystä siitä, että niitä kertyneitä taitoja, joita elämä on tuonut tullessaan, voitaisiin hyödyntää myös maanpuolustustyössä. Hmm. I was like, what the hell is that sound? Weird ASMR right there. Kaareilla! Muille ei riittänyt. Viisi vasen rintakehä, vatsa, vamma. Ooh, medical training, man. It's fun, but it's freaking stressful. Vasemmasta rintakehästä, vatsasta ja reisestä. Siellä on kätti päällä. Tajuissa on täysin. Tajuissa. Mites tää viimeinen? On se vielä joku. Eli punainen tää kaikki. Tajuissa on. Tajuissa on ja puhuu tota ja... Mikäs siellä? Okei, okay, no vähän samantyyppistä, vaikea ennustaa. Calm, cool and collected right there. Vitaalit kunnossa, kätti kiinni. Niin, hänellä on niinku sirpaleita ja suolet pihalla. Se on ainakin selkeästi maha auki. Otetaan niin, että tää menee leikkuriin. Okei, okay, mä en ruveta tutkii tätä tossa. Niin, tutkikaa hänen sitten. Eiköhän oteta hänet sisään. Sanoiko se ai? Toi kyllä sattuu. Toi kyllä sattuu. That dude smiling? Look at him, he's like... Maybe he knows him or knows her. Sanoiko se ai? Toi kyllä sattuu. Toi kyllä sattuu. Mikä? Kaikki sattuu. Aa, ah, no niin just. Ja miten te pääsitte, onko se henkeä uhkaavin tila, joka pääsisi ekana leikkuriin, jos resurssit on pienet? Ehkä niin, että henkeä uhkaavin tila, mille me katsotaan, että voitaisiin tehdä jotain selkeästi siellä. That we think can be treated, man. Interesting discernment. Olen seuraamassa ensiapukoulutusta Upinniemessä. Koulutuksessa harjoitellaan todellisia tilanteita. Onks ampuma-aseella tullut osumia vatsaan ja... Siellä räjähti. Ai niin kuin sirpale. Okei, eli se on viiltänyt, se varmaan auki. Oli vammaa täällä, kuulemaan suolet näkyy osittain pihalla, että siellä on maha ihan kunnolla auki. Harjoitukseen osallistuu alan ammattilaisia. He ovat sekä harjoittelemassa että kouluttamassa muita. Sä oot siis myös siviilissä lääkäri. Koetko, että oot saanut niin kuin jaettua tietoa? Ihan varmasti, että tosiaan itse on siviilipuolella kirurgi.
Jeez. Ortopeditraumatologi, että sinällään niin kuin tämä he's fully qualified. Omaa alaa menee ja täällä mukava nähdä innokkuutta reserveästi keskuudessa on paljon kyllä halua sille oppia näitä asioita ja tosiaan niin kuin jaettu tietoa ja jakaa myös niin kuin muiden reserveläisten kesken vaihtaa mielipiteitä ja näin. Mihin sua sattuu eniten tällä hetkellä? Onko se reisi vai maha vai? Tuohon reiteen sattuu ja sitten kun painatte tuosta vatsasta. Niin, just näin. Sattuu. Aika monenlaisia vammoja voidaan tälleen kenttäkirurgisesti niin kuin tässä hoitaa. Eli tässäkin potilas alkaa. I kind of wonder how they set up the injuries as well, because when it comes to like certain, if certain things are injured, you'll have like sort of compounding pain or even effects on other parts of the body. So I wonder how they kind of brief that. I've never really thought about it in general, but like for someone who's like him, who's pretty well qualified, I'm sure he's kind of dealt with these actual injuries in real life, not necessarily gunshot wounds as much or shrapnel as much, but these kinds of at least like, you know, lacerations or what have you. I'm sure he's kind of familiar with that. So yeah, I wonder if he's able to kind of give them some advice beforehand as to, you know, if this happens, this is how you can make this a little bit more believable, or here's a clue so somebody has to look at a different part of your body. I don't know, it's just cool. It'd be cool to have that professional feedback to be able to add to that sort of realism so people are checking multiple things as opposed to just getting tunnel vision on one injury. Stabiili ja tota, kumminkin puhuttiin hyvin vakavista vammoista, että se on hieno huomaa, että mukana reserviläistoiminnassa on huippuammattilaisia ja tota, he saa tätä kautta sitten välitettyä tätä tietotaitoa niin kuin myös ei-alan ammattilaisille ja tätä kautta saadaan sitten suurempaa hoitovolyymia, jos kriisi sattuisi ja tota, tosiaan like monet crazy. Näistä taidoista on kuitenkin opetettavissa jopa siinä toiminnan tiimellyksessä ja täytyy sanoa, että vaikuttavan näköistä, kun ihmiset pysyvät rauhallisena. Toki harjoitustilanne helppo pysyä rauhallisena, mutta yeah, sure. näkee selkeästi, että lääkäri osaa hommansa ja tota, siitä nyt tietysti kaikki paikalla olijat ammentaa itselleen sitä henkistä puolta, mutta myöskin sitä fyysistä tekemistä. Yeah, well said. Very true. Sodan käyntiin fyysisesti on tullut eri elementtejä. Tarkenna hieman tätä. Tässä käytännössä, jos me nyt ajattelemme, että tavataan ymmärtää, että Ukrainassa käydään hyvin konventionaalista sotaa, siis käytetään putkitykistöä, edetään panssariajoneuvoilla, taistellaan jalkaväen aseilla. Tämä on yksi malli, joka ei ole poistunut. Tämä malli on oikeastaan sellaisenaan aika vanha. Mutta sen päälle on tullut tällaisia elementtejä, tai sota on suuntautunut myös uusiin toimintaympäristöihin, jos näin voisi sanoa. The drones is a whole näistä toimintaympäristöistä new nyt ehkä yksi konkreettisimpia ja puhutumpia on esimerkiksi informaatiotoimintaympäristö. Puhutaan aktiivisesti informaatiovaikuttamisesta, joissain puheessa myös jopa informaatiosodasta. Ja sitten toinen tällainen uusi ja hyvin konkreettisella tavalla sellainen jatkuvan konfliktin toimintaympäristö on kybertoimintaympäristö. Ooh, is this the operations center or something? Maybe the S2? Who is that dude? Civilian guy or something? Ursulaisten kouluttamisesta. Yeah, this is definitely gotta be like a little intel cell right here. Or cyber, I mean, I think that's what it says there. Okay. I'm not trying to be judgy. I mean, I'm intel myself, so I kind of understand it, but it is kind of funny to I guess be able to pick up on some of those clues. Tarkemmin, mitä tää they had to zoom in on the Star Wars mode. Käytännössä me on tehty semmosia teknisiä harjoitteita, syötteitä, jotka sitten vastais suurin piirtein semmoista, mitä tiedetään ainakin julkisuudesta, että minkälaisia hyökkäyksiä todellisuudessa fuck off, on. Google. Nice. Haluttiin tai ei, niin me ollaan mukana tässä informaatio-operaatioissa. I can't say that, I'm a YouTuber. Ja se näkyy meille, kun me luetaan esimerkiksi erilaisia mediakanavia, avataan sosiaalisen median kanavia, niin kaikkeen informaation pitää valitettavasti sitten suhtautua varauksella. Me simuloimme ihan valtiollisen tason kyberhyökkäyksiä, ihan sitä, mitä valtiollinenkin hyökkäjä voisi toteuttaa. Sä olet useita vuosia ollut vastaavanlaisissa harjoituksissa. Kuinka sä näet, että toiminta on niin kuin kehittynyt? Se on ehdottomasti ollut nousujohteista tämän niin kuin
voisiko sanoa, ammattimaisuuden suhteen. Meillä on sekä todella rautaista tekniseen puolen ammattitaitoa tuolla, että ohjelmistokehittäjää, järjestelmäylläpitäjää, verkonvalvojaa, ihmisiä, jotka niin kuin siviilityössään on niissä niin kuin kovia asiantuntijoita. Siis kaikki on vapaaehtoista tänne vapaa-ajallaan tullut, joten se palo tehdä tätä on tosi kova. Mäkin kun toimin joukon johtajana tässä, niin ei mun tarvitse kuin antaa niin kuin suuntaviivat, että lähdet tonne päin ja porukka on jo menossa täyttä vauhtia sinne. Hell yeah, dude. Tämä tällainen osaamispotentiaali, niin kun se tuodaan oikeaan hetkeen ja oikeaan paikkaan, niin se myös ikään kuin hyödyntää itse itseään. Siinä on oikeastaan näin niin kuin ammattisotilaan kannalta tai näkemyksen mukaisesti se sellainen keskeinen voima meikäläisessä reservissä. Ja tämä on yksi reservin voimatekijä meillä Suomessa. Se, että meillä on iso reservi. Reserviläisiä meillä on varmaan 900 000, mutta pitää korostaa, että reservin voima on hyvin pitkälle myös sen laadussa. Tällainen reserviläisjärjestelmä antaa puolustusvoimien palvelukseen, puolustusvoimien käyttöön semmoista. I mean, that's true. I've seen very few clips where we see like Finnish conscripts or reservists with like less than stellar kind of performance or tactics. Generally speaking, like just the fundamentals or the baseline that I've seen has been impressive, and I wouldn't really compare like our reservists necessarily to kind of what I've been seeing with the Finnish reservists. And again, I just don't think necessarily a lot of the people kind of have the same sort of mindset as far as doing a lot of the training on their off time to kind of support what they do in their reserves as well. There are a lot of people that are really solid, really squared away, and really passionate about it. I don't know what our reserve force is like, but I would imagine it would be a little bit harder just in general to get like a really solid baseline just because of how geographically dispersed everybody is, how many different types of units there are, and just how many people are in our reserves as well. Might be a little bit harder to get a baseline that way, but again, I just think the mentality is definitely different. Osaamista, mitä minkään maan armeija ei pysty isollakaan rahalla ostamaan. Ja tämä näkyy hyvin, tämä näkyy meillä kertausharjoituksessa, tämä on hyvin todennettu meillä kansainvälisissä kriisinhallintatehtävissä. Ja se on tietysti vastavuorosta, että kun puolustusvoimat voivat antaa lisään kertausharjoituksella, vapaaehtoisella harjoituksella, MPK antaa lisään omilla koulutuksilla, järjestöt pidetään yllä heidän toimintakykyä, ampumataitoa ja muuta. Mutta tärkeä asia on se, että työelämän kokemus ja osaaminen, niin se on sitten se, että kun he menevät seuraavan kerran kertausharjoitukseen tai jos vielä tulee vakavampi tilanne, he pystyvät hyödyntämään sen myös siellä. Niin, eikö se ole näin, että reserviläinen on kaksin kerroin kansalainen vai? Tämä kahdesti kansalainen, niin tämä on semmoinen asia, jota erityisesti ulkomailla niin kuin korostetaan niissä maissa, missä se reservi on niin hirvittävän paljon pienempi kuin mitä se meillä täällä Suomessa on. Me ollaan that's Suomessa graffiti. Hyvässä tilanteessa. I think I commented on that before, actually. Yhtenäinen in another video. Kansa. Meillä on kova halu puolustaa Suomea myöskin tässä epävarmassa tilanteessa. Ja se kertoo siitä, nice että rifle. Me ollaan tehty ja koulutettu asioita oikein ja pidetään se sellaisena myöskin tulevaisuudessa. Ja meillä on jotain ainutlaatusta, jota ei ehkä ihan samassa määrin ole maailman kansakuntien keskuudessa. Meillä on sellainen historia, joka on tuonut meille itsellemme näkemyksen siitä, että tätä maata pitää ja kannattaa puolustaa. Turvallisuus tehdään yhdessä. Ja me, jotka ollaan saatu varusmieskoulutus tai naisten vapaaehtoinen palvelus ja ollaan reserviläisiä, niin sen koulutuksen myötä me ollaan saatu tietty vastuu kannettavaksemme. Tämä on kuitenkin se kaikkein tärkein asia, että meillä itsenäisyys säilyy ja itsemääräämisoikeus säilyy. Ja kyllä se vaan niin on, että siitä ei huolehdi kukaan muu kuin suomalaiset itse. Dude, I like the drone shots, man. They're sick. Nyt, jos joskus, olet kiinnostunut siitä, että haluat kehittää itseäsi, vaikuttaa sun sodan ajan sijoitukseen, päästä mukaan puolustusvoimien harjoituksiin, nyt on sen aika ja nyt on se tilaisuus. Mutta kukaan ei tule hakemaan sua kotoa, sun pitää lähteä itse. Tätä pitää jatkaa ja tämä on se meidän nice. Suomen puolustuksen perusta. Toivotan kaikki tervetulleeksi koulutukseen ja tapahtumiin mukaan matalalla tulokynnyksellä ympäri Suomea. Hell yeah. Dude, very well said. Nice closing comments for vuoden sure. Vuoden aikana, tähän dokumenttiin tehtyjen kuvausten aikana, on minulle vahvistunut käsitys maamme vapaaehtoisesta maanpuolustuksesta.
Reserviläisten maanlaajuinen tahtotila olla mukana yhteistä turvallisuutta rakentavissa tehtävissä valtiomme eri viranomaistahojen harjoituksissa on ihailtavaa, ja kansainvälisellä tasolla mitattuna maanpuolustustahtomme on ehdotonta kärkiluokkaa. Koen, kuten varmasti useat meistä, että olen kunnia velassa maamme itsenäisyydestä. Erityisesti nyt, kun lapsena kuultujen tarinoiden kauhu näyttäytyy jälleen lähellämme. On olemassa sanonta, pimeydestä puuttuu vain valo. Suomesta valo, eikä sen edestä taistelu, poistu koskaan. Sillä meillä kansaa yhdistää sukupolvien yli kannettu kunnioitus maanpuolustustyötä kohtaan. Maamme reserviläiset, puolustusvoimat, maanpuolustuskoulutus, reserviläisliitto, poliisi, rajavartiolaitos, pelastusviranomaiset ja esimerkiksi sairaanhoidosta vastaavat tahot. Kiitos puolestani teidän työllenne. Turvallisuus ja hyvinvointi rakennetaan joka ikinen päivä. Ooh, damn, okay. Probably the strongest ending we've seen out of any of these kinds of videos. That was freaking sick. Again, getting all the professional, like, opinions and stuff and all those interviews really adds a lot. Yeah, that was really incredible work. Again, he was saying that they were working on this for over a year or around a year. And it definitely shows, I mean, we saw a lot of different perspectives, again, which is really nice to see. It's not just, like, the sort of combat or tactical kind of infantry perspective. You're seeing the medical stuff. You're seeing how they have the interoperability with the police and the other emergency services. You're seeing a lot going on, and I think it's really important, especially for a video that's kind of summarizing the reserves. It's not always just going to be like that sort of combat element. Of course, when it comes to war or conflict or just generally what the military is for, it's going to be supporting those combat operations, but you can't sustain them. You can't and shouldn't conduct them unless you have these, you know, these elements who are actually supporting it and making it possible for them to do what they need to do. So yeah, really, really solid video. I didn't know what to expect, but I really didn't expect it to be this comprehensive with this much freaking solid footage. Again, I did have some questions throughout. So if you guys can assist in kind of providing some clarity for that, I'd appreciate it. Again, I think I know more about the Finnish military than I do probably any other foreign military besides maybe the Brits. But I think the thing that really stands out is just that will to fight. I mean, they actually, I have a tattooed on my wrist here for convenience, but they have like a word that kind of explains that sort of warrior spirit. And you definitely see that a lot. There's very few militaries that I've seen that kind of relate to it, where everybody in the country kind of understands the general consensus of kind of what it means to be in the military, what it means to defend your country and be willing to defend it. I would say Israel is pretty close with their Israeli Defense Forces and their mandatory service as well. But again, Finland, I gotta say, it's just, it's very clear to kind of see how that mindset kind of permeates throughout the entire community. So yeah, very, very impressive stuff. Again, if you guys are from the Finnish Defense Forces or Finland in general, if you have anything to add, definitely throw it down below because I'd love to hear your perspectives. I mean, I think the video in general has a lot to comment on, and hopefully my commentary has some more to comment on as well, especially if I was way out of left field and missed some context of what I was commenting on. Yeah, it's nice for you guys to provide some clarity on that. But yeah, hopefully you guys enjoyed. I know this was a little bit of a longer video and a two-parter, but I think it was definitely worth it to check out this video in its entirety. So thank you guys again for being persistent and actually recommending this so I could actually check it out. But that is it for this one. I will see y'all in the next one.